No. Ei mulla myytä näitä näin. Me aloitetaan varmaan tällä ja kohta päästään kattoo mitä Crashia me pelataan. Jos me pelataan oikeesti ykköstä, niin me ollaan ihan vitun kusessa. Haluatko kuvailla mulle kuin hyvää se on, kun sä otat sen sotin? Se on muuten aika iso sotti. Näin se kyllä loppujen lopuksi on. En mä tiedä, mä en oo baarissa ollut pitkään aikaa. Mä en tiedä, missä menee niinku avaamissa. Lämmittää. Joo, huutomerkki säännöllä, 1 pelaa totta kai vaan. TNT. Yksin. TNT kuolema, 1 Välillä ottaa kaverikin. one uppi, shotti. Eli pelataan vähän niinku noilla yleisillä säännöillä. Kato, sieltä tulee Crashin muija ja hakkaa kaikki. Crash on ollut liian kauan ryppyreissulla. Ananas. Ja sit vetoja. Vittu tää on smooth. Elikkä siis näin, tästä tulee mun mielestä semmonen. Noita ei saa ottaa, muuten se on shotti. Koska se on lisäelämä ja me ei tarvita lisäelämää. Onko se vaan mulle shotti vai? Kaikille. Ei kun siis yksi, jos sä pelaat. Niin se on sulle. Niin, pelaaja ottaa siis sen. No sitten mä voin hankkia täällä. Mitä? Apuakuista ei me sovittu mitään, mutta tämmöisiä voidaan ottaa periaatteessa. No periaatteessa. Mä unohdin mitä mä pelataan. Ja sit kuolemasta 1 huikka. Game over, joo. Tämähän on ihan mestari, ei tarvitse vittu opettaa yhtään mitään. Ja paitsi tää hyppykuset samaa hyppyä kun mä... Oota ihan 2 sekuntia. Tää alkoi hyvin. Joo, tää vittu me ei päästy vittu kumpikaan ensimmäistä hyppyä. Tepa tekee se. Ei. Ei, miten voi? Ei vitussa, ei tästä tullut lasta eikä paskaakaan. Musta tuntuu, että me ollaan... Okei, game over. Kaikki shottelee. Game over. Joo. Tulee lyhyt ilta. Eli, en mä tiedä, mä vaan speedrunaa. Mitä meidän pitää tehdä? Päästä pelin niin vitun pitkälle. Oh jee, me päästään eteenpäin. Hetkinen, checkpointteja saa ottaa, joo. Saa. Totta kai. Kuuluu peliin. Kuuluu. Pakko ottaa. Niin, kuuluu peliin. Siis, sitä, pitäkää sitä pohjassa aina kun hyppäätte. Se vitun, se ei hyppää, se pitää semmonen Mä huomasin samaa, koska siis mulla on just se, että niinku... Oh, fuck. Tää on eka mappi, tää on eka levelli. Miten täs voi vittu käydä näin? Tää ei nyt vittu todellakaan mene hyvin. Hey, welcome back to Heikki's channel. Me ollaan ihan vitun kusessa. Me ollaan aivan vitun kusessa. Aloitanko minä? Ei sano vuoden päästä uudestaan, että sulla on Rainbow Lager-koppa, niin menee hyvää rahaa. Ole hyvä. Minkä Black on parempi? Muista. Pidi pintaa. Onneksi ottaa muistan nesteytyksen tähän päälle. Vittu, me ollaan muuten aivan vitun kusessa, mä täysin. Jumalauta, mutta nesteet. Me ei olla päästy! Me ollaan striimattu joku vittu puoli tuntia, me ollaan päästy ekasta levelistä eteenpäin! Tepo! Nyt vittu! Let's go, boys and girls. Ei mitään. Masennu. Kauheen viive, jos laittaa telkkariin, toi on kyllä jännä. Telkkarissa on... Muista painaa sitä perkeleen X-nappia pohjaan, kun hyppäät. Ootas hetki, mä tulin ihan vähän... Jäi! Tepo! Mitä mä just sanoin? Mä hyppäsin liian aikaisin. Tää on god. Oi, achievementti tuli! Olet kännissä! Yeah, let's go! Hyvä me! Let's go. Pysy. Ei, pitäisikö ottaa hörppy jokaisesta boksista, mikä missä? No. Nyt vitu Virolainen rauhoitu. Niin, ja sit Uijuma jos näihin kuollaan kans, niin se on shotti. Hyppää sen päälle. Okei. Tanssi sen Tätä mulla olla tosi kännissä tohon kuolle. Ei, mut vittu, niitä on... Ei, mut sit niitä jos sä vedät sen pyörimisisku siihen, niin sä Ja, kuolet niin, insta. ja myös niitä on vihreitä TNTtä, jotka, jos sä kosket vaan niihin, ne räjähtää. Juu, totta. Mut ne on nitroja. Niin, no ne on nitroja. Mut menee TNT. Menee TNTstä. Heikki, Tää on vittu helppo peli. Mä unohtin painaa pitkä tossa kohtaa jo. Ei vittu, oliko mä nyt näyttämään kuin vitu huono maailma. Ei!
Atsi! Tepasen Achimedi. Die! Me ei tulla vittu pääsee pitkälle. Musta tuntuu, että me ei päästä niinku ehkä puoliväliin tätä peliä, niin me ollaan done. Ei varmaan ehkä sinnekään. Ei oteta lyhyttä peliä. Me päästään tää vitun peli läpi tänään. Oh no. Optimi-aika sanoo. Tästä tulee muuten aivan vitun kauheita sittenkin. Musta tuntuu, että tää minttu loppuu pian, me tarvitaan lisää vahvistusta. Voi vittu. Ehdottomasti. Ehdottomasti. Otas. Älä vittu. Pirkkeli. Tuonko täyden vai puolikka? Molemmat. Älä nyt toista ota. Isä. Okei, no niin, ota. No sulle. Pitäis mun tehdä tuon... En mä tiedä. Muija kyydin ja kuolee. Nyt te vaan. Mä uskon, että päästään nyt edes tää taso vielä. Ei tää on ihan perseesti saada. Ei, minttu on melkein puolet välissä jo. Vittu meikäläinen hoitaa, vittu saatana. Ottava nyt. Melkein puolet välissä. Tää oli toinen levelli! Let's go! Let's go my dudes! Let's go! Mitä vittua aio vaistelee? Toinen levelli. Et se, jos se ottaakin elämän, niin Tepa vetää sut. Ei vitussa mennä siihen väliin. Nyt! Ota. Nyt! Tän. Mun rytmikorva ei toimi. Kohta tulee taas muuten game over. Me ollaan aika hyvin sisällä tässä vitun pelissä. Joo, ollaan. Sinänsä. Ollaan, katon. Sä oot progressiin. Joo. Sä oot hattu. Sano checkpoint. Siis pitäkää sitä X-näppäintä pohjassa! Siis kun tää vitun myyrä ei hyppää! Ai. Se pitää Niin juu, siinä on väli. Go for it. Noniin. Mä uskon Tepa. Tää on muuten shotti angle muuten kohta. Se on. Kato. Ei! Ei herää, sä... Ei! Ei, joko yksi ottaa shotin vai Ei, mut sä... kaikki ottaa Ei, no niin, nyt! Sä pääset siitä yli. Ei riitä, se on pakko ottaa. No. Meikäläinen aloittaa, kun meikäläisen pelin vuoro. Joo, mä pääsen nyt ykkösen. Oi vittu! Eli mä opetan sua samalla, mitä täältä nyt tapetaan, jos mä osaan. Hyppäät vaan ja... Oi vittu, sit vaan pyörit. Käy se, ja sit sä menet alas ja kato, se ei ota heti kilpeä pois. Niin se... Mut katsotaan. Mä keksin jonkun. Tää on pakko toi, niin tää on shot. Ai! Se kusit. Enkus. Sun on pakko ottaa shotti. Meni! En mä ottanut sitä. Don't stuck! Stutter. Mä palon prallallaan vittu 1000 tuntia. Niin? Lähä, saitsi. No niin. Siinä 2D-levelit on aivan vitun kauheet. Jep. Ui vittu mä Muistuttaa siitä ajasta. ekalla. Oi. No. Ei, tää meni ekalla läpi, eli te, rakkaat katsojat, Painatte sitä tilaa nappulaa. Mihin sä otat? Siis, mä en sitä game overia mun mielestä ottanut. Joo, totta et ottanut. Mä oon vaan vitusti parempi. Mä oon vaan parempi. Joo. Let's go. Loistava. Sä et tehnyt mitään, sä. mä onnittelin sitä. Okei, no niin. Mitä vittu, nyt on vitonenkin nykyään ja tietokone. Sori, mä vedän nyt nää kaikki tasot vittu läpi tästä jotenkin. Pakko päästä eteenpäin, mutta ei. Ottamaan huikka silleen, että Heikki voittaa. Ei, mut vittu, ei nolottaa. Me koottiin, me tuli game over ekassa levelissä. Totta. Hei, se on niinku, se on pakko korvata niinku jotenkin nyt. No niin, haluuks te, että mä vedän bossi vai annaks mä jollekin muulle? Ehkä se olisi ehkä vähän parempi, jos mä annan bossi jollekin muulle. Ykkönen chattiin, jos vaihdetaan välillä. Otetaan vaan. Joo, sieltä tulee ykköstä. Hei. Miten tää toimii? No niin, sun pitää hyppää sen päälle, nyt. Nois, sit juoksit sitä ympärää. Sit, varo. Hyppäät, nyt.
Tää sanoo, että Jokerinen. Pistäkää numero chattiin, jos teillä on numero. Mitä? No, Ei sä kuole seuraava. Ei, seuraava. Vittu, mä jatkan vielä. Kyllä toi on. No niin, antakas mä näytän. Kas one-shottaa. Tää pitää hypätä sen päälle. Hetki, täällä on elämä kuin Pleikka 1 versio. Opo. Nyt hypätään päälle. Sitten se lyö uudelleen. Hypätä päälle. Oli huonot ohjeet, mä sanon ohjeeksi, että juokse ympyrää. Etkä saa. Niin, jos se olisi... Kun mä ajattelin, että se on vähän hitaampi kaveri, että se ei ehtii pyörittää sitä pari kertaa. Joo, GG. Eli pelin Ei, mutta enemmän idea oli se, että sä pääsit pelaamaan sitä ja me vaan ryypätään. Tuodaan Heikki kännin, ja peli kestää pitempään. No, tiedätkö sä? Jos te... taktiikka. Jos te vedätte kaikki game overeita koko ajan, niin mä joudun vetää... No sori, mä puhuin samaan aikaan. Vetää shotteja. Mä ei pysty ohjaa samaan aikaan ohjaamaan, jos menee katsomaan. Totta. Et kuollut, lucky pitun bitch. Miten helvetti? No, kuolit saman. Jaa, siellä oli monttu. Ei vittu. Kuoli täyteen. Heikki Kallio. No! Mä otin one-upin. Ei muuta kuin shottia ja jatkuu vaan. Oi pulli. Ei tästä tuu lasta eikä paskaa. Ei tuu mitään. Vittu mä pelottaa kaikki. No niin, antakaa niitä, anna vaan. Vittu! Mä painoin sitä vitun Xää, että se hyppää siitä vitun yli, mutta ei se hyppää, kun se on vitun tyhmä pussirotta. Saatana! Nyt on kyllä vittu setti tulee. Vittu mä en pysty keskittyä tähän paskapeliin, mä yksi mä käyn, niin se vaan pitää... Keskity. Joo. Yeah! Mä oon usinut sun mutsi! Mitä vittu säikin? Käänny! Myrsu! Myyrä! Checkpoint. Joo, kaikki hiljeni yhtäkkiä. Joo. Millä? Boing. Boing. Tää on ihan vitusti hitaampi kuin Pleikka 1 versiossa. Se tänne. Joo. Ei ollut. Joo. My man. We're fine. Mä oon vaan vittu parempi. Et sä to! Se ei liikkunut! Fuck! No joudut mä oikeesti pelaamaan kohta. Yeah. Oh my fucking god! Ei, oliks sitä juotava tulos lisää, kun alkoi olla minuutin alapuolella jo? Tästä tulee vaan hauskaa, mitä pidemmälle me mennään. Annan. No joo, antakaa oikein. Ei tää opina ympää. Ei se Ole hyvä. on pussimäyrää. Mikä vittu tätä oravan vaivaa? Mikä tätä oravaa? Vittu. Hei, totta kai game overille. Nice! Vittu hienoa, että... Missä sait oo? Tää voi nyt pusta periaatteessa. On tää vitusti helpompi peli, mitä mä silloin... Ääntä, se oli hyvä. Miksi? Väärin. Ei, miksi mä? Oh my god. Oi vittu. Heikki sai sotiin. Vittu! Se sanoo. Mä en sanonut mitään. Vittu! Aika mun pitää pelaa kumminkin. Apua. Ja sit mä hyppään samaan! Paha. Harmittaa! Pitääkö ne... Ei mitään vittua. Jos mä kuolen, se on shotti kaikille. Nyt otat ikuisuuden. Nyt rauhoite vaan. Sulla ei mihinkään kiire. Me ei olla vittu lähelläkään edes niinku puolta välipeliä. Meillä on edes 25%. Me ollaan 5%. Ja meillä on Meikä hoita, pidä nyt pää kiinni. Mun pitää hyppää seuraavaksi tohon. Vietän. Ei vittu saatana mikä. Onko luikasta? Mieti se mitä Kiiala
Käkkelintani Anna vaan. tyhtäkkiä Sitä rajaa aurankeppi turhuppaa. Minä lähet fräkki tänne, niin mä pääsen tupakille. Tuli siinä. Tuli siinä. Sheikki. Ei ollut. Hetkinen. 0. Nyt mun on pakko päästä tää läpi. Tähän onkin lisää elämää. Mä hoidin C-pointin. Mä hoidin C-pointin. Noniin. Mä pystyn. Mä oon pelannut. Fucki! Se oli eka hyppy. Sori, se oli eka hyppy. Rayman Deluxe. Ei. Heikki Vero mies joku on rukki. Känni. Känni on ihan loistava. Katsokaa hyvin rassi pelaa. Mä oon oikeesti vitu yllättynyt. Pullo rappusilla. Pullo rappusilla? Sori. Ei. Olisiko se meni röökin? Joo. Laat toi ja... Pullon rappusilla. Mä käyn hakee pullon. Vittu et lähti. Ja me se ollaan viime. Siis oikeesti. Mä annan teille vinkin pelata Crash Bandicoot Ancient Trilogia. Hetkinen. Crash Bandi. Hetkinen. Täysin tän lauseen kohdalla. Vittu mä oon kännissä. Että muistakaa pitää X-näppäitä pohjassa. Vittu! Se anustappi tuli mun perseeseen ja mä kuolin. Rasmukselle. No ei oo Rasmusta, sä olet. Kato nyt. Sori Ei toi oo yhtään hauskaa. Sori toi muistan ne esteet, kun se oli halvalla. Plus se unohtuu. Vittu. Ehkä mä vedän tän nyt läpi. Eikö se on se eka hypyn vitun manaus? Mä joudun pelaamaan. Sä haluat rauhaa. Haluatko nähdä rauhaa? Generaavella. Vittu mä lähden rauhaa saada. Mitä sä teet? Se on poli. Ja sen takia mä pyydän sitä tähän niinkö. Saanko mennä? Keskustelemaan. Oh my fucking god. Jees. Checkpoint. Meillä on 0 elämää, mun on pakko päästä tää läpi. Hyvä, koska ei toi puosikka pulloa. Se... Hyvän vitun aikaan toit sen muuten, by the way. Vittu! Joo, ei pahasti. Nyt. Ei mitään tää ukko saatiin. Sun pitäis käyttää sitä kilpikonnaa. Niin. Sun kilpikonnat saatana, mä tapan teille kaikki. Kato toi. Mä ollaan vittu kusessa. Mä vaan vittu uusen. Wait. Kattokaa kun... Vittu mä päästän. Vittu! Missimput! Missimput! Fuck! Ei vitus, oliko oikeesti? Valehteleksä sä mulle? Ei tää kyllä mun mielestä oo täysin. Ei kukaan juottu semmos määrää. Haastiko hyvin mä pelaan silti anyway tätä vitun paskapeliä? Sauna stream, let's go. Vittu! Sauna stream. Sauna stream! Pippeli. Anna mennä. Vittu. Suurin osa vitun... Hattu jenkkuli! Anna! Miten te tiedätte on... Suurin osa! Me ei päästä vittu mihinkään. Mä luulin, että me päästään vittu. Suurin osa menee siinä, että se on meikäläisen. Pane jees. Mä en leikin nähnyt sitä. No, mä vedän vittu yksin tää koko pelin läpi. Oota ihan... Oi vittu. Ei vittu oikein vittu. Ai vittu. Ai...
Ai, onneksi kukaan ei nähnyt mitään. Hyvä. Mä otin elämä. Vittu. Ei helvetti. Voi. Sitten mä hyppäsin siihen kun mikäkin idiootti. Ai, vittu. Ai, vittu.